Tänään kana kännissä, sillä mä teen proiskuruuan, joka sopii isollekin jengille. Ja siihen käytetään reilusti bourbon whiskyä. Tää on tosi helppo safka. Ainoa duuni on oikeastaan vaan valkosipulin kynsien pilkkominen. Sen jälkeen mä sekoitan marinadin ainekset ja kaadan sen tipujen päälle. Kuten näkyy, nyt nämä tiput ovat twistanneet ja shakanneet koko yön ja ovat yltä ympäriinsä viskimarinaadissa. Tämän jälkeen ne lähtee jatkoille, eli 45 minuutiksi uuniin. Mielettömät iskihöyryt. Me päästään bileisiin mukaan. Kylkee vaan salattia, se on siinä.